Meikän setup-video, eli Blasterin setup-video. Kauan haluttu video tulee nyt. Eli tässä huoneessa. Meikä rekordia kaiken. Tää ei oo siis mun huone. En pelaa tolla telkkarilla. Mulla on HD-telkkari. Näette kohta. Joo, eli täällä mä rekordian kaiken, että siellä tietokone tulee muutenkin aika paljon oltua tässä huoneessa. Siellä on kaapeliboksi. Kaapelimodemi. Menee kiinni kaapelipistokkeeseen vai mikä toi on? Poveripiuha. Menee kiinni tonne. Dasle. Ja hyvä laite aloittaa. Itsellä tulee PVR kohta. Mitäs muuta? SD-telkkari, josta mä onneksi on theater mode, josta voisi nauhoittaa ei tarvitse pelata tällä. Kesällä mä jouduin pelaan itse asiassa täällä, koska kohta näette minkä takia, mitä mä sanon tuolla mun huoneessa, että minkä takia mä nyt joudun pelaamaan. Tai kun mulla on niin iso telkka tuolla, se lämmittää niin paljon sitä huonetta, mä joudun kesällä tulemaan tänne pelaa. Joo. Sinne menee Daslestä skarttijohto. Skarttiadapteri. Input, output, input, output. Outputille pitää olla. Pistetään se takaisin. Jos saa sen kiinni. Niin. Oi, älä tipu. No. Sieltä tulee myös Xboxin skartti. Voisin pistää Xboxini näkymään tuosta telkkarista. Kas kummaa. Siinä on Guitar Hero, kitara. Oi vittu, nyt se tippuu. Oi jumala, tätä roinaa. Siinä on muuten S-videopiu. Vitun pitkä. Älä tipu telkkari. Jos toi tippuu, niin voi. Siinä on Guitar Hero, kitara. En oo pitkäänkään soittanut, en oo mikään paras, mutta kyllä jotain sillä osaa. Hardilla expertillä. Jotain biisejä. Toi on aika paska. Älkää pyytäkö mun tekee videoita siitä. Siinä on läppäri. Windows 7 just asentuu sinne. Joudun asentaa uudelleen, kun se vähän ei enää toiminut. 24-tuumainen näyttö. Vegasi päällä. Tai roinaa iPhonein kuulokkeet. iPhonein USB-johto. Kaiuttimet. Halppiskaiuttimet vaan. Ja tuoli. Mitäs täältä löytyy? VHS. Maailman uusin laite. Ihan just ostettu. Eilen osti. Tai joululahjaksi. VHS-laitteen. Katon koko ajan kasettivideoita. Ja mikä toinen juttu? Pleikkari 1. Mitä? No vaan. Pelasin joskus varmaan kuin 3 vuotta sitten tätä peliä. Resident Evil 2. Yksi mun lempipeleistä ikinä tullut vaikka kuinka monta kertaa pelattua lävitse. Ihan sika hyvä. Pelasin jo pienenä sitä paljon. Sitten varmaan kun meidän eka digiboksi, joka ei ole edes kytkittynä, siinä on kyllä skartti tossa, mutta en tiedä miksi siinä edes on kiinni. Joo. Tässä on maailman uusimmat laitteet. Näitä mä käytän koko ajan. Tuolla mä pelaan Black Opsia. Ja tuolla mä katon Blu-ray-leffoja. Mitä? Sitten täältä löytyy vielä Kinect. Miksi tässä lukee Natalie? Get it right, Microsoft. Joo. Ja mennään siis mun huoneeseen, siinä menee vähän johtoa. Sillä menee verkkokaapeli meitsi huoneeseen. 2 verkkokaapelia, koska mä käytän tätä läppäriä, joka sit kusiossa on se. Jostain syystä kaikki haluaa nähdä, mikä näköinen mä oon. Että vähän jotain, mä tiedän, onko täällä jotain hirveitä stalkereita täällä pelaajamediassa vai mitä vittua, mutta whatever. Just heräsi. Taas sanonut 5 kertaa se. Joo. Jengi halus nähdä, niin joo. En mä enempää näytäkään itseäni. Moi moi. Mennään nyt mun huoneeseen. Siinä menee niitä johtoja. Seurataan johtoja. Jos joskus mä unohdan, että missä mun huone, mä vaan seuraan niitä johtoja, niin mä pääsen tänne. Mitäs täältä paljastuu? Joku lehtiläpyskä maassa. Joo.
sohva, jossa mä pelaan, sänky, jossa mä nukun. Captain Obvious, mut joo. Just heräsin, siksi on noin myötyssä kaikki, ja mä jaksan edes vielä pistää peittoon kunnolla. Tietysti olisi voinut tätä videoa varten pistää, mutta Siinä on hieno tuoli, Xbox-ohjaaja, Xbox-kuuloke, mikki vai mikä onkaan. Toinen ohjainta on ohjaaja, jolla mä tällä hetkellä pelaan, koska tuo toinen ohjaaja on vähän rikki. Tässäkään ei oikein tää X välillä tunnu toimiva. Sitten mulla on kyllä vielä yksikin ohjaaja, mutta se on kaverilla lainassa. SteelSeries Siberia V2. Sai halvalla. Ajattelin, no kokeillaan. Varmaan ihan paskat. Yllätyin kuinka hyvät nämä olikin. Jos ei ole siis paljon rahaa, niin kannattaa näihin sijoittaa. Ne vähäisetkin rahanne. Siinä on mikki. Tuolla mä teen myös kommentaruja. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy lisää joulukoristeita. Siellä löytyy jotain paskaa, meikän kuvia. Xbox-pelejä. Pari live-aikaa. Ne on käytetty molemmat. Nostaa noin. Pleikkari 1 demo CD-kotelo vai mikä onkaan. Sellainen CD-tä pelkästään tai DVD-levyjä. Lipsmikkejä. YO-todistus. Siinä on itse Xbox, jolla mä pelaan. MV2 Bundle 250 giganen kovo. Sain viime jouluna lahjaksi. Tossa on myös minun toinen Xboxini. Se on vähän muistikortti on muokattu. Ja joo, Xboxit. Sitten sain siskolta tänä jouluna joululahjaksi tämmösen, tänään milloinkaan muulla onkaan voinut saada, mutta kuitenkin. Sain siskolta tämmösen Call of Duty Black Ops Strategy Guide, jolla mä en loppujen lopuksi ihan hirveästi mitään tee, koska mä tiedän kaikki, joko mulla on omat strategiat tai mä tiedän kaikki jutut tästä pelistä, mutta on täällä, tää itse asiassa mä lueskelin, että tää oli ihan hauskaa lukea, että miten ne on kirjoitettu. Kaikki, kyllä mä tiesin kaikki. Täältä löytyy, täältä löytyy nämä kaikki kartat ja Cracked, Crisis. Löytyy kaikki spawnipisteet ja jotain. Itse tästä löytyy jotain noita, tästä paksummasta kirjasta löytyy jotain. Vielä kerran jotain. Sieltä löytyy siis jotain vitu, miten niissä kartoissa kannattaa liikkua. Siellä löytyy HDMI-piuhaa, splitteri ja HDMI-switcher. Saa yhteen HDMI-kohtaan 2 HDMI-piuhaa. 250 giganen digiboksi. Ja sitten 42-tuumainen telkka pienessä huoneessa. Tän takia mä en pelannut siis kesällä hirveästi täällä. Mulla on siis sen takia näin iso telkka täällä, kun ostettiin tää tohon olohuoneeseen eka tää 42-tuumainen tai Matsui merkkinen telkkari, ostettiin tää ekaksi tonne olohuoneeseen ja sitten kohta porukat sitten saikin tosi halvalla. Toisen 42-tuumaisen siis saatiin tosi halvalla. 42-tuumainen telkkari, en nyt muista miten halva, mutta siis se oli tosi halpa. Ja no, annetaan sitten, tai mä sain sitten että tuolta olohuoneesta tänne, että oli ne kaksi, joo, tää on vähän liian iso tänne, mutta kyllä tähän tottukin. Ja sitten löytyy vielä yksi hauska juttu, suklaata, noin vaan. Kinecti-sensori tossa, että ihan ite on hommannut nää, että älkää sanoko, että äiti ostanut kaiken. Ei ole. Itse olen hommannut. Siellä menee verkkokaapeli Xboxiin. Toinen verkkokaapeli menee tyhjyyteen. Infinity. No vaan, se tulee tuohon läppäriin. Sitten kun mä saan sen kuntoon. Joo. Siinä on meitsi huone. Ja meikään setup-video. Toivottavasti kaikki on nyt tyytyväisiä. Blaster signing out. Moro!